huomenta. Taas niistä. Yksi niistä aamuista, kun mä oon missannut voittajan tunni. Mä oon nyt 32 vuotta odottanut elämässäni, että mä joskus saisin napattua sen, mutta ehkä ensi kerralla. Tänään me mennään tutustumaan Valo-hotelliin ja tekemään töitä sinne. Eli ensin on mun työpäivä. Mut ennen sitä Valo-hotelliin siirtymistä, niin mä menen käymään aika fyssarilla ja hammaslääkärissä, kunhan mä tästä vaan herään tähän päivään. Me tutustuttiin Valo-hotellin kanssa ton Teknosratsin aikaan, kun me tarvittiin urheilijoille majoituksia. Ja he ehdotti sitten tämmöistä, ehdotettiin yhteistyökuvioita yhdessä, että me käytetään heidän palveluitaan. Ja sit me käydään tutustumassa heidän hotellijärjestelmään. Eli Valo-hotelli on aina päivisin toimisto ja iltaisin hotelli. Sieltä pystyy yritykset itsessään vuokraamaan huoneita ja niin poispäin, mitkä taipuu sekä hotellihuoneeksi että toimistohuoneeksi. Mutta me mennään tänään koko päiväksi sinne tekemään ensi vuoden budjeteita ja talousarvioita sekä sit pidetään pienet pikkujoulut valmentajaporukan kanssa. Ja tarkoituksena on sitten vielä illalla sit käydä vähän spa-tiloissa ja sit saunomassa. Ootan kyllä ihan innolla, että vaikka meilläkin nyt ihan toimistotila siellä salilla on, niin kyllä ihan hyvää vaihtelua, niin välillä pääs ulos sieltä kellarista. Mut ennen sitä, kun lähdetään tekemään työpäivää, niin mä lähden käymään hammaslääkärissä, fysioterapeutilla ja hoitais vähän omia velvollisuuksia, että pystyis taas koko päivän niin puskemaan hommiin. Tulla vihdoin viimein tällä Valo-hotellilla. Kävin tekemään vähän vatsalihaksia Peetun kanssa. Ja nyt olisi idean käydä vähän syömässä lounasta poikien kanssa. Mä oon edelleenkin vähän ongelmallinen yrityksen johtaja, että meidän firmassa on aina sitä miestyöntekijöitä. Että me ollaan koitettu bongata hyvää naispainonnosta kautta fysiikkavalmentaja. Että tervetuloa vaan hakemukset tänne suuntaan. Mutta anyway, ollaan tässä Valo-hotellilla nyt ja tarkoitus olisi käydä lounalla. Ja meillä on varattu tuolta sitten semmoiset neukkaritilat, mihin me mennään sitten tekemään vähän duunihommien illan juhlia. Mutta katsotaan, mitä meillä on tänään ruokaa siis tarjolla. Joulupöytä. Ja on itse asiassa meikäläisen ensimmäinen joulupöytä tälle joululle. Että ihan hirveästi ei ole tullut nautittua näistä julkisista tiloista. Ja koulullakaan ei saanut olla, niin on kyllä tosi ees päästä syömään parempaa ruokaa. Niin. Eli tämä homman nimi menee siis täällä siten, että kun tätä on rakennettu, niin täällä on myyty näitä yksittäisiä huoneita. Eli esimerkiksi meidän yritys voisi ostaa, jos me haluttaisiin tätä kokonaisen huoneen. Ja silloin kun me itse käytetä sitä, niin tämä hotelli vuokraa sitä hotellihuoneeksi. Voidaan käydä katsoa, kun Jussilla mulla on huone, että näette, miten ne niinku aukeaa. Se saa muutettua toimista, kokonaisesta toimistotilaksi. Eli käytännössä siis se, että jos Jussi tulee tämän töihin eikä meillä mahdu yöksi, niin Jussi ottaa täältä huoneen ja se toimii toimistotilan päivässä aikaa, yöaikaa hotellihuoneen. Hei, teille neukkari, kato, morjesta. En tiedä, miten täällä on näin paljon tuttuja joka puolella. Ei sellaisia. Koitetaan nyt vähän tiivistää tätä meidän elämää tästä, että saadaan kaikki hommat pakettiin. Mennään vielä ylläkselle niin vuodenvaihteen jälkeen. Niin pääsee sitten kivasti keväällä, niin tekee vaan töitä eikä tarvitse enää suunnitella. Me aiotaan uusia koko tämä WordConnectin ohjelmointi nyt tammikuusta eteenpäin. Ja ideana on se, että sieltä tulee muutama muu ja uusi ohjelmointi.
pojat aikoo tehdä vähän enemmän duunia sen eteen, että se meidän ohjevideot ja kaikki tulee olemaan ajan tasalla ja saadaan sinne myös sitten reenaajille niin joka viikko vähän vinkki vitosta, että miten selvitän niistä viikon reeneistä. Punttikoulujen osalta me suunnitellaan lasten ja nuorten punttikouluissa, missä on toiminnallisempaa tekemistä, niin tuo meidän palomies Pete tuolla niin alkaa hoidella niitä ja omalta kohdaltani niin alan sitten suunnitelma enemmän sitä talouspuolta sekä meidän aikuisten jatkopunttikoulujen ohjelmointiin, jossa on teemana nyt räjähtävyys ja jalat. Me aloitetaan hommiin, niin me päästään vielä saunomaan tänään. Nyt on puskettu muutama tunti töitä niin paljon, että palomiestikin pelottaa tämä työmäärä. Mutta nyt me mennään käymään yläkerros, vetää penkki maksimi 8. Eli meidän penkkituloksen mukaan tietenkin päätetään ensi vuonna sitten palkkausjärjestelmää, tuntipalkat. Sitten päällä me tehdään pieni metkoni, jonka jälkeen niin on vapaamuotoinen kokoontuminen tuonne saunatilojen neukkariin. Ja sitten mennään vähän spa-tiloihin nauttimaan Suomen talvesta. Tällä keskitetysti töitä tekeminen on paljon helpompaa, ennen kuin mekin ollaan aika harvoin samaan aikaan kaikki tuolla meidän toimistotilalla eli salilla, niin ollaan nyt ajateltu, että koetaan kokeilla niin, että säännöllisesti niin kaikki valmentajat tulisi yhteen ja suunniteltaisiin yhdessä näitä kaikki reenejä ja muut vastaaviin, niin se työkuorma jää yhdellä ihmisellä sillä niin suureksi. Eli suosittelen lämpimästi, että teillekin siellä kameran toisella puolella, että aivoriihet yhdessä, niin siinä kyllä saa aika paljon aikaa. Paikka sitten tälle pikkujoulun teemoilla. Mutta nyt hei, mä lähden, että tosiaan niin kyllä 8 täytyisi. Mulla ei nyt ihan 88 tullut, mutta kyllä tänään täytyisi melkein penkistä. Se on kyllä kapea penkki, niin ehkä 75 voisi olla ihan hyvä tavo. Leveät tulisi kyllä rikas. Palkitaan meidän firman parhaita ja totta kai voimailun panostavassa yrityksessä niin palkitaan voimakkaan urheilija. Mikäs parempi mittari kuin penkkipunnerus? Varsinkin kun meidän valmennusporukassa niin se voima oikein puhuu sinne penkkipunnertaessa. Saa nähdä, että onko täällä yhtään yli 100 kilon penkkipunnertaja tänään liikenteessä. Mut mä otin säännöksi semmoista, että 8 maksimi ja siitä vähennetään oma paino pois. Oma paino saa olla omalla omatunnolla nyt ilmaistu paino. Eli voi myös keksiä, niin kuin esimerkiksi sanoin repin, että repiminen ehkä pakkasen puolelle tässä kisassa, mutta rehellisyys ennen kaikkea ja katsotaan mitä käy, kuka voittaa ja kenen. Se on opetellut. Se mistä reippaa lippuksen päähän, niin tulee ylipäätä tenavoimaa. Tähän tällä fitness. Aina arvoit laittamaan. Tää on nyt mun starttirauta. Vähän huolettaa. Omalla saliin tuli otettu 50 just 70 kilolla. Tossa suuri piirtein niin voimanosta meri. Tää ei kyllä varmaan enää tuu. Miksi vaatii muuten näin iso korotuksen? Onks 5 kilon korotus? Niin. Onhan se nyt 7 paino. Mut se oli aloituspaino äsken, niin se on pakollinen korotus 5 kiloa. Pitää vähän soluttua siihen.
puheet on puhuttu, jota tätä tekee. Siellä ei ollut kyllä yhtään. Oliko ihan tyhjä? Ihan tyhjä! Ai itse! Paljon revinille. Huono suorittamista. Tänään jopa revini menee meikäläisesti tänä. Hyvin tulee. Jepa. Hyvä. Ei enää montaa. Tulee vielä. Hyvin tulee. Hyvä asento. Paina. Viimeinen. Sentistä kiinni. Se oli lähellä. Se oli lähellä. Seitsemän. Juu, vielä vaan. Loput vaan. Joo, paina. Ja vielä vaan. Penkkaa. Se olis tankokin näin. Voit vähän huomaa sitä. Mikä jäi tulokseksi? Seiskyy. Come on! Mitä se noin helppo oli? Hirveet voimat. Joskus olisit tuon katkuun. Kyllä nyt pitää suuttua. Nyt pitää suuttua. Oi vittu! 105. Pakko se on 105. Hyvä. Tukka kolme. Ei. Ois se varmaan. Ei. Tää Valohotellin wellness-tiloissa on ehkä Helsingin yhdet parhaimmat näkymät. Ja täytyy sanoa, että meidänkin tommonen oma pikku hirsisauna ja nuo neukkaritilat, me palkitaan tänään vielä meidän firman parhaita. Niin ollut kyllä hyvä ratkaisu. Täällä on myös kylmä allas, mutta mä en itse hirveästi välitä kylmästä. Mä ajattelin ehkä enemmän siirtyä tuon Korealtaan puolelle. Mut näin wellness-tiloihin pääsee itse asiassa erikseenkin. Voi ostaa pelkästään nämä wellness-puolen jutut, että aina ei tarvitse tehdä tällaista koko päivän duunia tähän. Mut mä menen nyt tuonne saunaan vähän aikaa lämmittelemään ja sitten palataan noihin meidän työkuvioihin.
yhdet hienoimmat saunatilaiset, mistä on koskaan päässyt käymään. Nyt alkaa mun aika olla näissä saunatiloissa nyt taputeltu ja pitää mennä siirtymään tuonne valmistelemaan meidän esityksiä, eli vuoden työntekijävalintoja. Kilpailu oli kovaa. Ja mutta selkeä voittaja kyllä tällä kertaa. Sitten palkitaan vuoden juniorivalmentajana Repin Retsatsesade. Ei tarkoita se sun ikään vaan Repille. Vuoden kielipäänä niin palkitaan porilainen Riku Kangasniemi. Firman ainoa, joka taitaa sekä pilkku että yhdyssanat. Jättebra. Valmentaa myös ruotsiksi. Sitten palkitaan vuoden talonmies Sami Kömmäs. Pienet Samille. Mä oon tosi pahoillani, että nää nousee vähän pykälää ylänä. Sitten palkitaan vuoden pomomies. Näin se menee Hefe. Vuoden esimies, eli Hefe, eli Jussi. Tässä huomaa, kuraa polvilla. Kuin tilauksessa, niin täällä on tiernapojat esiintyessä. Toivottavasti me lähdetään nyt sivistämään itseään ja kuuntelemaan vähän tiernapoikia, syömään iltapalaa. Minun ja eduskunnan yhteisön puolesta niin toivotan teille kaikille hyvää joulua ja mahtavaa ensi vuotta, ainakin parempaa kuin tämä vuosi.